12 yritystä jäljellä. Aukea. Joku pystyy, luotto on kova. Ei kyllä koskellu näin paskatuuri, että vittu noin monta kertaa vaan ennataan. Kai sä oot aina yleensä vetänyt nyt aika nopeesti. Niin, no tänään meni ykkösen läpi pari kultaista loppuja nyt vielä. Nyt on. Nyt ei oo saattana ukkosen jumala meidän puolossa. Jes, se on siinä. Jai. Noni. Hei. Ihan rauha. Tossa on. Mä heitän äkkiä tohon maahan. Lippu menee nyt paskas. Mä tuun tänne. Sänky menee nyt paskas. Hei. Joo. Mä pidän ovea, tossa mun jaloissa on metal scrap. Okei, pidän ovea, mä tuon tänne sisälle metal scrapit. Katsotaan eka, että on ihan oikeesti arvokasta. Tällä hetkellä meinaa näyttää ihan nyypän varastoon. Täällä on puita ja kaikkee, vittu. On tyhjiä laatikoita. Älä nyt saata. On täällä kypärää ja vestiä ja reppuja ja... On täällä jotain. Ite tehtyjä haulikoita, vittu. Panoksen AK on täällä asia. No niin, tehkää siellä jotakai se rastilokki tohon oveen. Tää ei ollu luuttien puolesta tän arvona, mutta auto. Asunpäkkä. Rastilokki ove. Terkiä, kun on lippu valmis. Saman tien nyt tästä pääsee, kun tänne ei vittu kukaan tossa sillä niinku ykkösellä. Milivaatteet ihan helvetisti. On tää ihan ok. Ihan ok luutti. Rastlokki. Niin. Tohon oveen, niin mun ei tarvitse kytätä taas se meidän. Jumalauta, joka oli pas. Ei voi näyttää silmiä saada. Elikkä se vaatii ton työkaluboksen. Onko jollain työkaluboksi tässä? Kuka avas ove? Tuossa maassa työkaluboksi. Missä? Tuossa maassa tuo oven edessä. Mitä sitä li... Tässä näin. Joo. Missä se lippu nyt on? Siis se lippu pitää tehdä eka. Joo. Mitä ne lippukamat on? Mä vein sisälle tähän. Mä tiputin jalkoihin metal scrapia, ootteko jokunen? Tähän sun nyt pitää sit tuoda. No ne otti jo joku. Mä arvin tästä vaatteet. Mulla on 2 räksiä tossa. Ota tosta räksit maasta. Jallu, viet sinne sisälle. Tuossa on 2 räksiä mun jaloissa. Mulla oli aika paljon. Ottakaa joku noin räksit, kun mä lähtää tuohon oven. Näytti sen kokleseen jotain, mut siis yllättävän paska luutti. Joo, ei se tää... Tää auton takia me tänne tultiin. Sitten se... Lukko tohon. Joo, nyt...